Hän toi meille hedelmää. Näin, eli tällä tavalla mennään ja nyt me sitten kysytään, mikä sun nimi on? Lotta. Moi Lotta, oot sä hyppinyt monta kertaa ruutua? Joo. Mikäs ikäinen sä oot? Okei. Lotta 6 vuotta, hyppii ruutua meille seuraavaksi, ole hyvä. No mä tuolla. Hienosti menee, hyvä. Ja takaisinpäin vielä. Se oli siinä. Annetaan Lotalle aplodit. Kiitoksia Lotta. Ja Mä laitin hakee Lotta täältä vielä palkinnon. Hän toi meille hedelmää. Ole hyvä. Hienosti. Noin. Hyvä. Ja sitten olisi seuraava hyppiä. Tuutko se tänne? Tuu vaan. Victoria, me. Jutellaan vähän. Tuu siihen. Moi, mikä sun nimi on? Victoria. Moi Victoria. Montaks vuotta sä oot? 2. 2 vuotta. Okei, nyt me pääsetään Victoria 2V hyppimään ruutua. Ole hyvä, nyt saat hyppiä. Victoria. Hyppääksä? Hyppääksä ruutu? Hienosti menee, juuri näin. Näin se lähtee. Haluatko tulla Victoria takaisin vielä? Haluatko mennä takaisinpäin? Saat hyppiä takaisin vielä. Tuolta suunnasta tähän suuntaan. No ei se mitään, menee se näinkin. Tää on just hyvä. Hienosti meni Victoria. Tosta vielä Katoppa mitä. kassi mukaan. Ole hyvä. Näin, ja sitten olisi meidän seuraava hyppiä. Moikka!